Sen jälkeen meillä varsinainen ohjelmallinen osuus on pikkuhiljaa tältä päivältä päättymässä. Ja edelleen meillä on alueella arpoja myynnissä. Myyntipisteet, kahviot ja ruokapiste on avoinna. Käyttäkää hyväksi ne palveluita. Heliflightin yleisölennätys toimii edelleen iltaan saakka. Siellä Heliflightin hallissa tuolla asematason takapuolella, niin siellä heillä on lennätyslippu. Tuossa kello 16 jälkeen tässä pikkuhiljaa rupeaa vierailemaan koneita lähtemään kello 16 ja 17 välillä. Ja nyt alkaa tämä sammutusnäytös. Jääkärin pitää.